Tietokonepelien pelaaminen ammattimaisesti kasvaa Suomessa. Suomalaista pelikulttuuria edistämään perustettiin vuonna 2007 erityinen peliliiga. Peliliiga perustettiin kehittämään suomalaista pelikulttuuria e-sportsia, että yritetään saada yhdistettyä Suomen peliskeneä ja joukkueita yhteen, että tästä saataisiin yhtenäinen kulttuuri ja pystyttäisiin kehittämään tätä toimintaa sitä kautta, että saataisiin enemmän tukea tapahtumille ja isompia tapahtumia ja sitä kautta saataisiin enemmän tällaista näkyvyyttä lajille ja kulttuurille. Toiminta on nyt tässä pari vuoden aikana lähtenyt hyvin käyntiin, koko ajan kehitytään, enemmän tapahtumia, turnaukset kehittyy, tulee parempia joukkueita, pelaajat kehittyy. Tästä jatkuvasti näkee kuinka pelikulttuuri kasvaa Suomessa ja varsinkin tämä ammattipelaamispuoli kehittyy jatkuvasti. Suomalaisten pelaajien taso on hirveän, sanotaan, vaihteleva. Et Suomessa on todella kovia pelaajia, jotka käy pelaamassa maailmalla ja pärjää maailmalla. Suomessa on hirveän paljon kehittyviä pelaajia, jotka nousee joka vuosi, nousee uusia pelaajia ja jotka pelaa paljon omaksi ilokseen ja näin. Ja sitten tullaan tänne esimerkiksi just Assemblylle pelaamaan isompiin turnauksiin ja sitten huomataan, että täällä pärjätään ja voidaan lähteä kehittymään sitten siitä eteenpäin. Vaikka osaamista löytyy kotimaisista pelaajista, on turnauksissa vielä kehitettävää. Palkintojen osalta Suomen palkinnot pyöri suht pienissä summissa vielä tänä päivänä, että kun Suomessa palkinnot on maksimissaan semmoista muutaman 1000 euron luokkaa, niin ulkomailla, kuten esimerkiksi näissä niin sanotussa pelaamisen olympialaisissa World Cyber Gamesissa, pääpalkintona on mahdollisesti jopa 35 000 euroa tai suurempiakin summia. Peliliiga yrittää kehittää niin, että saataisiin mahdollisimman laadukkaita turnauksia ympäri Suomea kaikille laneille ja niin, että on myös valvottuja, ettei pelaajien enää tarvitse järjestää itse turnauksia täällä, vaan on järjestetty turnaukset ja niitä laatu takaa taataan peliliigan avulla. Pommi boosti. Vuoden 2010 Assembly Winter CS 1.6 turnauksen voittoa on tullut havittelemaan joukkue Playzone, joka pelaa tässä tiensä finaaliotteluun. Pitkällä tähtäimellä tavoite on pelaamisessa on menestyä turnauksissa ja saada vähän rahaa siitä samalla. Tähän mennessä nyt Suomesta on tullut voittoja. Viimeiset melkein kaikki lanit, mitä tässä on ollut, niin voittu täällä Suomessa, mutta sitten ulkomailla on vähän eri juttuja, siellä on vähän parempi joukkueet ja tälleen, niin siellä nyt on vähän vaikeampi sitten menestyä. Meidän joukkue lähtee ensi viikonloppuna, lähdetään Ruotsiin kokeilemaan taas pelaamaan vähän ja sielläkin voittohan siellä tavoitetaan, mutta ei se nyt, siellä on aika pari ihan hyvää jengiä kuitenkin. Suomalainen pelaaminen kehittyy jatkuvasti. Tästä tulee varmasti yksi suurimmista nuorisokulttuureista, ja se on jo sitä, mutta enää pitää saada se järjestäytymään Suomessa kunnolla. Siten, että kaikki muutkin ymmärtää tämän kulttuurina, eikä vaan lasten ja nuorten harrasteluna. Vaikka tämä on todella vakavasti otettava harrastus ja kulttuuri ja kilpaurheilua.